Aloitettiin jo. Mirka kippesi! Otitteko video, kun mä hakkasin piikkukepiä? En enää. Siinä on Samu PVPPP. Se ei oo PVPPP. Nyt täytyy kyllä ottaa nuuskaa. Vittu. Anna mulle turkin pippeliä. No ne maksaa. Ok. Jos sitä ei löydy, niin kirjoita hapappu. Jumalauta. Anna minä. Virras. Nyt toi voi olla joku tunnin pituinen. Miten niin? Kato, tossa ei näy timeri. Otitko? Ei se mitään. Se söi sen. Kukin pitää aika. Mirka! Voi ottaa video YouTubesta. Sä menet YouTubeen. Älä laita video YouTubeen. Nyt se on ton. Niin. Mun kanavalle menee. Tää hemmettiä sulla tehdä. Kuka pelaa Grovia? Meidän kaikki luokkalaiset. Paitsi mä. Allulla on Odenstarra. Missä? Voi vettä! Vai mitä toi kuvaa yhä? Mitä toi yhä kuvaa? Kato vittu ja. What the? Kepin palo. Tossa on Mirka, Samu, Allu. Ei vittu. Ei. Samu väistä. Tossa. Miksi otatte videoita? Oi, me ollaan takas. Ja nyt minä kuvan, koska toi vittun paskapää ei jaksa enää. Vittu haista paskaa. Kahta tämä vittun video loppuu, koska tää on niin vittun tylsää. Ja se kun noi tulee meille, me pelataan Black Opsia ja ehkä otetaan video sit, jep. Mä just olin sanomassa sen vittu. Oi helvetti. Hups! Allu. Hups! Näytä se kuvaa. Häh? Eikö toi Asuu tuolla. Kuusikorven kadulla. tuolla? Tuolla todella lähellä koulua. Turpa kiinni. Ei tarvi kuvata. Turpa kiinni. Tossa on toi vitun Allu paskapää. Ja tässä on Veeti paskapää. Ja tässä on Mirka paskapää. Ja sitten Samu PVP paras. Aina mulle yksi. Mirko ei oo saanut kertaakaan. Laivut pitää ottaa huomioon. Oli mennä! Tuolla! Tuollakaan nappee! Kato tänne. Haluatko mennä bussilla? Haluatko mennä?
Mä olisin käynyt 2 euroa. Mulla on 30 vieläkin. No ja mä kohta ihan... Ja nyt minä lopetan tämän videon. Sanokaa vittu heippa vitun paskat.